sitten jo, tai onneksi ja onneksi nähdään, että toivottavasti siellä ei, ei käynyt niin pahasti kuin tuossa tilanteessa voi käydä. Niin. Satasen mä keskityin seuraamaan Teron heittoa, niin harvoin herra Härkönenkin jää täysin äänettömäksi. Oli todella. Ja tässä tietysti keihäskilpailu latistuu tavallaan siinä, fiiliksen siinä nähdään, kun ihan se tulee Andrew Haun ohitse. Ja se on Salim. Tuleeko se kyllä Salim Saidri käteen? Tällä kuvalla ei kyllä kannattaisi herkutella enää. Se on Salim. Se tulee tuonne tulee tuonne kylkeen, keuhkoon. Kylkeen ikävästi tulee ja nyt on kyllä toivottavasti mitään ei sattunut.